Pitääks futarin tehdä voimaharjoittelua? Onko siitä niinku hyötyä? Oikeesti, että siellä kannattaa panostaa. Lyhyt vastaus mun näkökulmasta, että kyllä pitää treenata ja mä perustelen sen oman näkökulmani ihan just. Futaajien voimatreenillä on ehkä jossain määrin vielä vähän semmonen negatiivinen kaiku, että ikään kuin että hirveellä painoilla ja se hidastaa ja ei kannata käyttää aikaa salilla. Eihän kyse ole siitä, että sä käytät siellä niinku tuntitolkulla viikolla, tai miksei sitäkin, jos sä ohjelmat sen järkevästi. Jos se aloitetaan aika nuorena, tekee oikeita asioita, että se tukee sen nuoren jalkapalloilijan kehitystä, niin ei siinä hirveän paljon tarvitse tehdä enää sitten esimerkiksi kasvujen jälkeen. Ja vaikka mä nyt teen tässä tämmöisillä niin sanotuilla kevyillä painoilla ja ihan tässä kentällä, niin mun mielestä saa kyllä ihan mennä tuonne kuntosalillekin. Miksi se on mun mielestä tärkeää? No, jos mietitään sitä, että joo, ensinnäkin tämä kenttähän on tosi iso. Riippuu tietysti pelipaikasta ja pelityylistä, miten sä siellä liikut ja yksilöstä ja niin edelleen. Mutta jos mietit sitä ottelumäärää, mikä niin kun pelataan tämmöisellä kentällä, kun sä menet ihan huippusarja, niin se ottelumäärä on tosi kova. Ja sit sun pitäisi vielä harjoitella siinä. Ja se, että sun keho kestää sitä harjoittelua, niitä pelejä viikosta toiseen, kuukaudesta toiseen, niin se vaatii hyvää fyysistä kuntoa. Mitä sä sitten saat siitä, jos sä teet semmosilla isoilla raudoilla kuntosalilla ja sit tut kentälle? Kyky toistaa niin kun kovatehoisia spurtteja paranee ja sun palautumiskyky paranee. Eli sun lihakset kestää enemmän spurtteja ja palautuu paremmin. Siitä on vaan etua sulle. Sit jos mietit, että sullahan pitää olla hyvät ominaisuudet kestävyydessä, ylipäänsä voimassa ja nopeudessa, jotta mikään ominaisuus niistä ei ikään kuin laske sen ottelun aikana liikaa. Ja jos sulla on hirveän hyvä kestävyys ja voimatasot täällä, niin sehän niin kuin heikkenee se suorituskyky koko ajan. Niin voimat on kohta niin kuin ihan nollassa, tai karkea esimerkki, kestävyys on vielä täällä. Mutta kun sä saat ne kaikki nostettua mahdollisimman hyväksi, niin sä pysyt suht tasaisena sen koko pelin ajan. Ja siis tämmönen niin kuin kentällä tehty voimatreeni esimerkiksi näillä painoilla, niin mä koen itse, että tää on niinku parempi tämmöisellä tehdä ottelukaudella kentällä. Et sitten kovat voimatasot sä tekisit ihan siellä kuntosalilla vuosien aikana tai silloin niinku pre-seasonin aikana viimeistään. Tietysti keskustelu siitä, että pitää olla hyvä tavallaan kropan hallinta ja pitää olla niinku sitä peliälyä. Tai taitoa pelata, pitää olla taloudellinen tapa tehdä asioista. Totta kai nekin pitää olla. Kyllä mä niin kuin tekisin voimaa ehdottomasti siihen tueksi vuosien ajan, jotta sä saat riittävät tasot siihen jalkapalloon. Vältät loukkaantumiset, pystyt spurttaa enemmän ja palaudut nopeammin per peli. Ja mä tuon tässä ainakaan siimaa siinä, etenkin jos tähdätään ihan huipulle, missä ne ottelumäärät on tosi kovia. Ja siellä on aika monta kilpailijaa samaan joukkueeseen, puhumattakaan sit siitä pelipaikasta, mihin pääsee vain niin yksi kerrallaan tietylle pelipaikalle. Edelleen vastaus kysymykset, pitääkö treenata, niin mun mielestä ehdottomasti kyllä. Miten se pitäisi katsoa yksilöllisesti? Ja siihen sä saat apua minulta, jos haluat, koska se voimaohjelmakin pitää rakentaa järkevästi, että se tukee sitä sun jalkapalloa. Mutta kiitoksia, seuraavaan videoon sitten taas.